No niin. Tuli hotellista nuorgam Jouni hiukan horjuen. Oli yllään lämmin pyhä peski poronnahkainen. Oli kuksa pohjaan juotu ja alkoi väsyttää. Siis hankeen hieman huilaamaan, vaikka oli pakkassää. Nunnuka nunnuka lai lai lai, nunnuka lai lai lai. Siis hankeen hieman huilaamaan, vaikka oli pakkassää. Ja sattui kaksi neitokaista ohi kulkemaan. He huomasivat äijän siinä päiväunillaan. Oli Lapin peski miehellä kuin kilttiskottien. Ja tytöt mietti mitä mahtaa olla alla sen. Nunnuka nunnuka lai lai lai, nunnuka lai lai lai. Ja tytöt mietti mitä mahtaa olla alla sen. Siis päätti neidot etelän tuon jutun tarkistaa. He lähestyivät varovasti miestä nukkuvaa. He pestin helmaa nosti ja silloin nähdä voi, vai kaiken tuiki tarpeellisen, jonka luoja loi. Nunnuka nunnuka lai lai lai, nunnuka lai lai lai, vain kaiken tuiki tarpeellisen, jonka luoja loi. Nyt tytöt siinä katsoi pitkään, haukkoi henkeään. He päätti pienen muiston jättää vielä lähteissään. Ja hiuksista löytyi silkkinauha sininen. Ja tyttö solmi rusetiksi salkoon nauhan sen. Nunnuka nunnuka lai lai lai, nunnuka lai lai lai. Ja tyttö solmi rusetiksi salkoon nauhan sen. Ja kohta Jouni herää reikää hankeen tekemään. Ei alkuun pääse, katselee vain äivistyksissään. Voi Veikkonen, en tarkkaan muista missä oltu on. Vaan ilmeisesti voittanut oot ensipalkinnon.